Kuules Likka, poikamies minä olen ihan omasta harkinnastani. Kato, naisten kanssa sopii kyllä lystiä pitää, mutta tarkkana täytyy olla. Sanoo Mettäkulman Kasanova. Tää Unski! Näkyykö siellä Lyydiaa? Tule itse katsomaan. Katso nyt Saaralainen ensin sinne tielle päin. No ei siellä ketään näy. Mitäs sinä säikyt? Minä en säiky mitään. Näin on tukevampi. Oi, minua pyörryttää. Älkää päästäkö irti. Minä putoan, jos päästätte. Ui! No mikä piru tähänkin nyt turi? Hei räätkää, hei räätkää! Ei kyllä nyt ole saatava apua. Eevi! Sinun vieraastasi lähti ilmat. Nyt meidätkin. Haa! Konna, yllätin sinut itse teossa. Haa! Tässä on siis todistajat. Mitä te siellä teette? Otan aurinkoa. No mikäli satuitte huomaamaan, niin ajoitus ei ihan natsannut. Kun tuo issiasvaiva ei salli kovin nopeata liikkumista. No aina kun on ikään kuin alkanut kuulua etäisten hääkellojen soittoa, on Eerikki Saarelainen livahtanut, lähtenyt kuin telkkä pöntöstä. Onnittelut, etenkin niille naisille, jotka on jäänyt susta osattomaksi.